Seinäjoki-Oulu-radan perusparannus valmistuu vuonna 2017. Rata kunnostetaan koko matkalta ja sille tulee 3 kaksoisraideosuutta, jotka kasvattavat merkittävästi raideliikenteen kapasiteettia. Etelä-Seinäjoen ja Seinäjoen välinen kaksoisraideosuus on jo valmistunut, 2 muuta ovat rakenteilla. Seinäjoki-Oulu-rata-hankkeessa ollaan rakennettu kaksoisraideosuuksia sillä periaatteella, että ensin rakennetaan uusi raide nykyisen raiteen viereen, otetaan se liikenteelle ja sen jälkeen perusparannetaan sitten ikään kuin rauhassa se vanha raide, jonka jälkeen meillä on sitten toimiva kunnollinen kahden raiteen kokonaisuus. Pisin 3 kaksoisraideosuudesta valmistuu Kokkolan ja Ylivieskan välille. Noin 80 kilometrin mittaisella rataosuudella tehdään muutoksia myös 7 liikennepaikkaan. Parannettu ratayhteys hyödyttää koko Pohjanmaata, kun matka-aika lyhenee ja kaksoisraideosuuksien ansiosta liikennettä voidaan lisätä entisestään. Kaksoisraideosuuksilla pystytään teoriassa nelinkertaistamaan radan liikennemäärä verrattuna yksiraiteeseen rataan. Kokkolan satama aiheuttaa pullonkaulan Kokkola-Ylivieska välille ja nykyinen yksiraiteinen osuus on ollut jo pitkään niin täys liikennettä kuin sinne käytännössä mahtuu. Eli siinä ehdottomasti on kaksoisraiteen paikka. Samaten sitten Seinäjoen pohjoispuolelle sekä Seinäjoelta etelään jo valmistunut Etelä-Seinäjoki. Seinäjoki kaksoisraide palvelee sitten Seinäjoen pään liikennettä. Ratakapasiteetin lisääntymisen ohella myös turvallisuus rataosuudella paranee. Kaksoisraiteen rakentamisen myötä esimerkiksi tasaristeykset poistuu kokonaan ja se parantaa sitten osaltaan turvallisuutta. Samaten pystytään rakentamaan 200 kilometrin tuntinopeudelle ratakuntoon, eli samalla nostetaan sitten näilläkin osuuksilla henkilöliikenteen nopeuksia. Samaten akselipainoja pystytään nostamaan tavaraliikenteellä. Hankkeella on myös välillisiä vaikutuksia, ja ratayhteys vaikuttaa positiivisesti radan varrella oleviin kaupunkeihin ja kuntiin. Yksi näistä on Kannus, joka sijaitsee Kokkolan ja Ylivieskan välisen kaksoisraideosuuden varrella. Kaupungille tämä on, ja kaupunkilaisille ihan todella tärkeä hanke, että tällä kaupungin infra paranee merkittävästi. Myös liikenneturvallisuus paranee, kun tulee nämä alikulut ja liikenneympyrät. Hanketta on todella kauan odotettu, niin suhtaudutaan kyllä siihen innolla.